Joo, olemme palanneet turvallisesti keittiöön ja meillähän oli vielä tästä treenaamisesta käsiteltävänä se osa-alue, eli treenaaminen ja ruokinta. Ja itse asiassa kun mun on niin kun ollut tarkoitus puhua hirveästi siitä, tai painottaa tämä luento siihen, että puhuttaisiin siitä treenaamisen rytmiikasta, niin me ei puhuta oikeastaan siitä, että mitä sen koiran kuuluu syödä, jotta se voi liikkua hyvin, vaan puhutaan ennemminkin siitä, että milloin sen koiran kuuluu syödä. Ja ensimmäinen ja varmaan yksi tärkein asia hirveän monessa harrastuksessa on se, että se koira on motivoitavissa ruoalla, se palkkaantuu ruoasta. Tai ainakin, jos se sen tärkeä on, niin se helpottaa elämää ihan hirveästi. Ja siinä tulee vastaan se, että se koira ei saa olla syönyt juuri ennen treenejä. Tai itse asiassa mieluummin aika pitkään aikaan ennen treenejä. Se on ihan siitä kiinni, että jos sillä koiralla ei ole nälkä, niin sille ei ensinnäkään välttämättä ole semmoista sisäistä tarvetta tehdä töitä ruokansa eteen. Eikä sillä vaan kerta kaikkiaan ole nälkä, jotta se ruoka olisi arvokasta. Mutta jos sillä on nälkä, se haluaa saada sen, se on valmis tekemään töitä sen eteen. Kaikessa yksinkertaisuudessaan näin. Mm. Koiralle voi antaa pienen annoksen, jos puhutaan esimerkiksi tyhjämahan oksentelijakoirasta, jolle 2 kertaa päivässä ruokinta sopii parhaiten, niin sille voi antaa pienen annoksen ruokaa aamulla, jos treenit on illalla. Mutta sitten taas jos treenaa aamulla, niin sitten kannattaa miettiä, että antaako siltä ruokaa vai antaako ruoan vasta treenien jälkeen. Jos on mahdollisuus siihen, että koiran ruokkii treenien yhteydessä kokonaan, tai että koira pääsee niin kuin syömään ruokaa tavallaan loppupalkkana ihan koko annoksen, niin se on ihan fiksua. Silloin se on sille koiralle todella palkitsevaa. Ja esimerkiksi jäljestyksessä se voi olla tosikin fiksua, että sillä koiralla on joku semmoinen palkka, jonka se saa siellä sitten syödä rauhassa ja jonka kanssa se saa kuluttaa aikaa. Semmoisia voi olla jotkut broilerin siivet, peuranjalat, possupotkat, semmoiset. Eli siinä tulee niin kuin koiralle muutakin mielihyvää kuin se, että vatsa tulee täyteen. Ja silloin, niin kuin kun ajatellaan ruoalla palkkaamista tällainen moniulotteisesti, niin se tekeminen ruoan kanssa, ruoan parissa heti treenien perään voi olla niin kuin jotenkin todella, todella voimakkaasti mielihyvää aiheuttava elementti. Eli sitä kannattaa harkita. Ja koiranhan voi myös ruokkia häkkiin, jos esimerkiksi treenien jälkeen joutuu niin kuin pitää koiraa häkissä tai treenaa sen jälkeen toisen koiran. Tai on pidempi matka ja koira ei voi pahoin autossa. Silloin tietysti, jos koira voi pahoin autossa ja se joutuisi syömään automatkan aikana, niin silloin se yhtälö ei ole hyvä. Silloin kannattaa ruokkia vasta kotona. Juttu siinä on tietysti sit se, että mitä ollaan treenattu. Eli kauhean raskaan liikunnan, sen anaerobisen treenin jälkeen, niin ei kannata ihan hirveästi tehdä mitään tai syöttää sitä koiraa niin kuin ihan täyteen. Se ei vaan niin kuin ole kaikkein järkevin mahdollinen, että sillä koiralla menee aikaa siihen palautumiseen, ja jos puhutaan anaerobisesta liikunnasta, niin silloin, tai ylipäätänsä jostain tosi raskaasta pitkästä suorituksesta, niin palautusjuoma on kaikkein järkevin ratkaisu siinä kohtaa, eli se koiran akuutti ravintoaineiden puute ja maitohappojen neutralointiin vaadittavat ravintoaineet tarjoillaan niin kuin pienemmässä määrässä ruokaa tai nestettä, jotta ne imeytyisi nopeammin, paremmin. Ja sitten vasta vähän myöhemmin se varsinainen ruoka. Ja
tai palauttaminen kannattaa tehdä rasva proteiinipohjaisilla tuotteilla. Hiilareilla on semmoinen ikävä taipumus, että ne saattaa aiheuttaa pahimmassa tapauksessa ripulia. Toki nopeat sokerit ihan akuutis energiavajeessa voi olla ihan hyvästä, mutta sitten ne täytyy todella olla nopeita. Hidas maltodekstriini ei käy tähän. Ja siis neste ja elektrolyytit on ne kaikkein tärkeimmät. Ja sitten lisäksi lihasten palautumiselle magneesio. Kun viittitte vähän googlailla, niin netistä löytyy palautumisjuomaohjeita. Ja itse asiassa jollain jakeluennolla on kunnollinen palautusjuomaohje olemassa. Niin, ja itse asiassa kannattaa tässä yhteydessä muistaa myöskin se liikkuvan koiran ruokintaluento, jossa puhutaan sitten enemmän näistä ravintoainetarpeista. Mutta palataan me siihen rytmiin, ruokintarytmiin. Eli periaatteessa liikkuvan koiran kannattaisi syödä kerran päivässä, ja aina yleensä treenien jälkeen, jolloin siitä tulee se palkkaava efekti myöskin. Se koira oppii odottaa sitä, ymmärtää tehneensä töitä ruokansa eteen. Mutta sitten se, että kun puhutaan siitä treenikaudesta ja kisakaudesta, niin siihen ruoan sulavuuteen kannattaa kiinnittää huomioon. Koska huonosti sulava ruoka sulaa tietysti kauemmin, pidemmän aikaa siellä suolistossa, ja se täyttää sitä vatsaa pitkän aikaa. Eli jos se koira ei pysty sitä reippaasti sulattaa sitä ruokaa, eikä se vatsa tyhjene, niin sillä on siellä vatsassa aina tavaraa, ja sen liikkuminen on silloin hitaampaa kuin mitä se olisi, jos se olisi tyhjä se vatsa. Eli esimerkiksi luut kannattaa kisakaudella jättää pois lähestulkoon ainakin kokonaan. Ja okei, jos on silleen, että sattuu olemaan 5 päivän putki, niin kun se aloittaa sen tai antaa ajanvieteluut sitten sen 5 päivän vapaaputken alkupuolella, jolloin se 5 päivää on vaan semmoista kevyttä perusliikuntaa, niin kyllä ne silloin ehtii sulaa ennen seuraavia kisoja. Mut esimerkiksi treenikaudella voi olla, että tämmöiseen ei ole aikaa. Ja sitten se, että kun syötetään muuten hyvin sulavaa ruokaa, ja varsinkin jos niin kun treenikauden lopulla sieltä koiralta kiristetään se kaikki ylimääräinen rasvakerros pois, eli sitä yritetään saada mahdollisimman timmiin kuntoon, niin se voi olla, että siitä luumassasta tulee ongelma, koska siellä ei ole mitään, mikä kuljettaisi sitä sulamatonta luumassaa ulos. Periaatteessa se kaiken muun ruoan vähyys, kuidun vähyys, voi edesauttaa suolitukoksen syntymistä periaatteessa. Eli kun luut pitää vaan pienenä osana ruokintaa tai antaa niitä satunnaisesti ajanvietteenä, niin ne on ok. Mutta se kannattaa tosiaan rytmittää hyvinkin tarkasti. Että ei muutamaa päivää ennen raskaita suorituksia ainakaan. Ja sitten taas kun on se lepokausi, eli kun on taas niin kuin perusliikuntaa, eli koira saa vaan hömpötellä ja mennä, niin silloin niitä luita voi syöttää vähän enemmänkin. Ei se koira siitä rikki mene. Mutta sitten taas silloinkin täytyy muistaa se, että sitten se koira ei kyllä pelkästään saa maata sohvalla, koska liikunta aktivoi sitten suolen toimintaa, joten se kuljettaa sitä luumassaa siellä suolessa tehokkaammin. Mutta tosiaan luut on semmoinen juttu, joiden merkitys ja määrä ruokinnassa täytyy pitää kohtuudessa. Kalsiumin määrä voi antaa aina, tai niin kalsiumin tarpeeseen vaadittu määrä. Eli se gramma per kilo puhdasta luuta. Niin sen kestää melkein mikä tahansa koira. Ihan milloin tahansa. Mutta sen enempää ei tosiaan välttämättä kannata. Ja jos haluaisit ajan vietettä, niin sitten kannattaa ehkä harkita esimerkiksi niitä kasvipohjaisia purupaloja, nahkaluita,
kaikki tämmöisiä niin kuin vaihtoehtoja, jotka oikeasti sulaa ja jotka oikeasti varmemmin kulkee siellä läpi, niin ne on turvallisempia siinä kohtaa, kun puhutaan treenaavasta koirasta. Ja itse asiassa tommonen semmonen nahkaluu esimerkiksi, niin sehän toimii suolistossa kuten puitu periaatteessa, koska se ei sula siellä, se ei mee itteensä vettä, niin se lisää yleensä ulostemassaa. Eli siinäkin mielessä, jos koira on hyvin pienellä ruoka-annoksilla, niin sillä saa semmoista tavallaan tyhjää energiaa sinne. Mutta kaikki muutkin kasviperäiset kuidut on toki silloinkin oleellisia. Ja muutenkin itse asiassa silloin, kun eletään sitä vapaata jaksoa, pehmeätä liikuntaa, että ei tehdä niin kauhean tavoitteellisesti ja pysytään pois sieltä treenikentältä, niin silloin koira voi syödä vapaammin. Silloin ei ole niin tarkkaa, vaikka sillä olisi vatsa sekaisinkin, paitsi tietysti omistajan kalusteiden kannalta. Mutta jos haluaa syöttää koiralle jotain ekstraa tai haluaa kokeilla uusia asioita, niin ne kannattaa tehdä silloin, kun on se vapaa hetki. Eli jos se koira jostain syystä reagoi johonkin uuteen juttuun, eli siellä menee esimerkiksi vatsa sekaisin, se menee ihan vesiripulille, niin se ei vesitä koko sitä treeniä. Ja se voi rauhassa ilman sen suurempia paineita siitä, että seuraavana viikonloppuna on kisat, niin toipuu siitä ripullista. Ja todetaan, että okei, tämä ei toimi meillä. Mutta sitten taas, jos se tulee kisaviikonloppuna ja siellä on siis paha ripuli, niin se koira voi kuivua jo valmiiksi. Ja sitten siltä pyydetään vielä taas antamaan kaikki mahdollinen niin kuin fyysisesti. Niin se voi olla sille koiralle ihan äärimmäisen rankka. Eli se ei välttämättä kykene siihen ja sitten ollaankin kuivumisen takia nesteytyksessä. Niin nämä on ihan semmoisia niin kuin taas asioita, joita ei kannata oppia kantapään kautta. Kisakaudella varsinkin, kun halutaan, että se koira pysyy optimaalisessa kunnossa, niin silloin kannattaa vältellä kaikkea ylimääräistä. Se kannattaa pitää aika vakiona, mahdollisimman rasvasena se ruoka. Ja rasvasena sen takia, että rasvassa tai rasvaa polttaessa syntyy vettä enemmän kuin esimerkiksi hiilareiden kohdalla. Eli yksi rasvagramma vaatii paljon enemmän happea palaakseen kuin hiilarigramma. Ja sitten taas, kun kaikesta palamisesta syntyy hiilidioksidia ja vettä, niin hiilidioksidi koira hengittää ulos ja vesi poistetaan muualle elimistöön. Eli toisin sanoen se rasva ruuassa on myöskin nestevarasto. Ja sen takiakin rasva on niin tärkeetä. Siinä oli varmaan kaikki tärkeä oleellinen siitä, että miten se ruokinta sinne treeniohjelmaan sijoitetaan. Mut nyt voitaisiin vielä yrittää sit sijoittaa kaikki tärkeä tänne viikkoon. Tehdään yhden viikon aikataulu. Itse asiassa me tehdään vain 6 päivää, koska sitten on yksi lepopäivä. Aina on yksi täydellinen lepopäivä. No niin. Meillä on täällä viikko. Ja täällä meillä voisi olla vaikka juoksulenkki. Laitetaanko tähän yhteinen? Tämä näyttää ihan siltä, kun mun mies aina sanoo, että juoksemaan opetellaan silleen, kun kadutaan vaan eteenpäin ja yritetään pysyä pystyssä. Juoksulenkki koiran kanssa, aerobista treeniä, ei kovin raskasta. Sitten meillä voisi olla vaikkapa
A, niin kuin agility-treenit. Anaerobista treeniä. Sitten me laitetaan tänne palauttava, eli kävelyä. Ja koira menee vapaana, eli ei ollut hihnaa. Koira ja ihminen menee eri aikaan, eri reittejä. Palauttava lenkki, ei paljon. Tää voisi olla vaikka tunnin tää meidän aerobinen treeni. Sitten meillä agitreenit voisi kestää puolitoista, paitsi että sit siellä on useita vaikka 3 minuutin pätkiä. Se on, laitetaan vähän pidempiä. 5 minuutin pätkiä vaikka 3 kertaa. Ja sitten on verkat. Verryttely on muuten treenaamisessa ihan äärimmäisen tärkeää. Ja se, mikä varsinkin agissa ja kaikissa tämmöisissä reaktionopeutta vaativissa lajeissa on tärkeää, varsinkin alkuverkassa, on se, että me ei ainoastaan kävellä sen koiran kanssa, vaan valmistellaan sitä lihaksistoa ja hermostoa siihen, mitä me halutaan sen kanssa tehdä. Eli jos kerta puhutaan siitä, että koiran kanssa spurtataan siellä agiradalla, niin tehdään alkuverkassakin. Ensin toki kävellään, että koira saa tehdä tarpeensa, mutta sitten voidaan tehdä muutaman 10 metrin pyrähdyksiä. Ei täysvauhtisia, mutta semmoisia, että lähdetään nopeasti ja juostaan hetki kovaa ja sitten taas kävellään. Muutama semmoinen. Sitten voi ottaa jotain semmoista kevyttä hyppelyä, ei siis täyskorkoisilla hyppyillä, mutta vaikka esimerkiksi semmoisia tekee jonkun suoran tai ympyrän, minkä juoksee muutaman kerran sille, että siinä on muutama matala hyppy. Laajoja kaarroksia. Semmoista, että se koira saa vähän vauhtia ja oikeasti itsensä lämpimäksi. Hölkkääminen on myöskin lämmittelys ihan hyvin järkevä vaihtoehto. Mut sitten oli se kävely, eli palauttaminen. Tämänkin voisi tehdä silleen, että menisi vaikka 3 kertaa puoli tuntia päivän aikana. Esimerkiksi näin. Ja muutamat tarpeet siihen päälle. Sitten me voidaan aloittaa tämä itse asiassa vaikka uudestaan. Sitten meillä on taas sama juoksulenkki. En mä jaksa piirtää tuota uudestaan. Laitetaan vaan J. Sitten laitetaan A. Ja sitten on taas palauttava. Ja suurin piirtein samalla rytmillä. Ja sitten on täydellinen lepopäivä. Eli semmoinen, että oikeasti pistäydytään vaan ulkona ovesta. Mutta tämmöinen palauttava treeni, toi muutama palauttava treeni, ei sitä voi sanoa treenissä, palauttava liikunta. Se on äärimmäisen hyvä siinä, että se koira tosiaan joutuu sen verran liikkumaan, että sen lihakset vertyy. Ja kun lihaksia liikutetaan, niihin pumpataan verta. Ja niihin pumpataan sama happea. Ja kun siellä on sitä maitohappoa edellisen päivän jäljiltä, niin se maitohappo joutuu lähteä sieltä pois. Sekin pumppaantuu ja kuona-aineet lähtee kaikki siis liikkeelle. Mutta ei mitään raskaampaa sitten seuraavana päivänä. Ja jos me halutaan tänne jonnekin esimerkiksi koirapuistoilu, niin se pitäisi laittaakin sitten tänne. Itse asiassa ei edes tohon, vaan tänne.
Mutta joka tapauksessa nämä kaksi voisi korvata koirapuistoilulla ja sitten kävelyllä. Laitetaan tuohon K. P. Ja tämä voisi olla reippas kävely. Tän näköinen aikataulu meille tulisi. Sitten se ruokinta. Täällä koira on kuluttanut hiukan normaali enemmän energiaa, eli sille voidaan antaa ihan normaali ruoka, hyvin rasvainen, koska rasvassa on paljon energiaa. Paljon enemmän kuin taas hiilihydraattigrammas. Eli normaali ruoka, mut vastalenkin jälkeen. Täällä annetaan normaali ruoka. Sitten täällä annetaan palautusjuoma. Ja normaali ruoka. Ja tässä on pari tuntia väliä. Jälleen kerran treenien jälkeen. Ja ruoasta voidaan vähentää se, mitä on treeninameina ollut, jos käyttää nameja. Yleensä ei ole pakko, koska treeninameissa, varsinkin jos käytetään niin kuin lihaa, maksaa sydäntä, niin niissä on aika vähän energiaa. Kaikkein rasvasimmasta jauhelihasta on ällöttävää tehdä nameja. Täällä kannattaa antaa magnesium vielä. Ja sitten normaali ruoka. Ja tää oli kävely taas, ihan normaali ruoka. Ja no joo, tää olisi semmonen päivä, minne voisi antaa myöskin sen luun, jos haluaisi. Sitten täällä on koirapuistoilu. Riippuen vähän siitä, miten se koira puistoilee, niin se voi olla, että se vaatii taas sen palkkari. Ihan oikeasti koirapuistoilu on tosi rankkaa. Jos koira juoksee tunnin verran täysiä, niin se voi polttaa itsensä pahemmin piippuun kuin se, että mitä se tekee niin kuin varsinaisissa treeneissä. Ja sitä kannattaa niin kuin kuunnella sitä koiraa siinä mielessä ja seurata. Se oli palkkari. Ja sitten tää voisi olla taas normaali ruoka ja luu. Koska se seuraava päivä täällä on sitten taas lepopäivä. Ja lepopäivänä voi pitää periaatteessa paaston. Tai sitten sille koiralle voi antaa jotain ekstra herkkuu tai kaiken näköistä semmoista. Ja kaikilla lenkeillä periaatteessa, mitä te niin kuin koiran kanssa teette, harjoittelette sitä koordinaatio- ja aivojumppaa jossain määrin. Mutta välillä kannattaa pitää ihan semmosia lepopäiviä myöskin siitä touhusta, että sen koiran ei oikeasti tarvii käyttää niitä aivojaan. Eli periaatteessa vaikka juoksulenkkipäivät voisi olla semmosia, että sen koiran kanssa ei treenata mitään käskytyksiä tai muuta. Et kunhan sille on saatu, niin kuin menee jakeluun se, että kun lähdetään juoksulenkille, niin sit kans juostaan. Mennään vaan eteenpäin eikä tervehditä muita tai mitään muutakaan. Että se on niin kuin tyytyväinen siihen liikkumiseen itsessään. Niin se riittää. Mut sit kaikki metsälenkit, niin niitä voi hyödyntää siihen, että teettää koiralla pieniä temppuja. Tasapainotreeniä, kiville hyppelyi, puiden ylihyppelyi, puun kiertoi. Kaiken näköisiä tämmösiä pieniä aivojumppatehtäviä. Mut et
tekee sinne lenkin varrelle semmoisen, että pysähtyy, tekee jonkun jutun kerran tai kaksi. Vähän rallaa sen koiran kanssa. Ja sit matka jatkuu. Aivojumppaa ei siis kannata ottaa sinällään niin kuin omaksi osakseen tätä treeniohjelmaa, mutta kannattaa vaan miettiä, että milloin sen kanssa sitä tekee. Ja agility-treeni esimerkiksi on väkisinkin semmoista, missä koira joutuu käyttämään päätänsä. Sehän joutuu koko ajan kuuntelemaan ja seuraa ohjaajaa, miettii, missä se ohjaaja menee. Niin sen takia aivotreeneille ehkä tämmöiset päivät on kaikkein parhaita täällä. Toivottavasti teille ei nyt ole semmoinen olo, että koiran kanssa ei voi treenata ollenkaan, koska vaikka mä koko ajan hoen sitä, että lepo on niin sairaan tärkeää, mitä se oikeasti on, niin toisaalta sitä kehitystä ei tapahdu, jos koiran kanssa ei treenaa. Jos haluaa pärjätä, niin siinä sitä treeniä on tehtävä. Treenis on tärkeää niin kuin lihaskunnon kehittymisen varsinkin, tai kestävyyden, niin on se, että sitä treeniä tulee vähintään se 2 kertaa viikossa. Jos mennään tätä harvempaan, niin se vauriotaso, tai kun koiralla on lihasten kuormituksessa tullut niitä vaurioita ja se ehtii korjaamaan ne kokonaan, niin se palautuu siihen tasoon, jossa se on ollut aiemmin. Eli se kokee sen tavallaan tilapäiseksi ärsykkeeksi, joka nyt ei hetkauta elämää millään tapaa, se lihas. Ja jos me tehdään se 2 kertaa viikossa ja vaaditaan joka kerta ihan pikkiriikkinen hiven enemmän, niin sillä koiran lihaksistolla hermoilla on paine kehittyä koko aika pidemmälle. Eli se kehitys on silloin nousujohteista. Ja sama koskee itse asiassa oppimistakin. Ja oppimisen suhteen kannattaa muistaa myös se, että kun koira on saatu oppia jotain, niin sitä asiaa ei voi täysin unohtaa niin kuin pitkäksi aikaa. Eli kun joku asia on opeteltu, niin se pitäisi saada myöskin mahdutettua siihen treeniohjelmaan ja tekemiseen säännöllisesti. Eli sekin nyt periaatteessa riittää, että koira joutuu kerran viikossa tekemään sen jälkeen, kun se on sen oppinut, niin sen asian pari kertaa. Se pysyy siellä muistissa. Mutta jos sitä ei tule tehtäväksi riittävän usein, niin kyllä se unohtuukin. Se tosin on helpompi kaivaa sieltä. Mutta se ylläpitäminen on paljon helpompaa kuin se, että sitä lähtee uudelleen taas rakentamaan. Ja sittenkin, kun sitä tavallaan ylläpitää sen kerran viikossa, muutaman kerran, niin sillä toiminnolla on edelleenkin mahdollisuus kehittyä. Esimerkiksi siinä mielessä, että se opitaan yhdistämään muihin juttuihin. Ja siinä tulee itse asiassa sekin, että kun treenataan, niin siellä loppuvaiheessa treenikautta, varsinaista treenikautta, niitä asioita ruvetaan lätkimään yhteen, mitkä on opittu. Eli pystytäänkin tekemään niin kuin isompia kokonaisuuksia kerralla. Mä luulen, että mun treenin suunnittelusta ja ajoituksesta alkaa olla kaikki nyt pikkuhiljaa tässä. Toivottavasti teillä on kivaa koiran kanssa treenatessa. Treenatkaa sopivasti, ei liikaa eikä liian vähän. Ja yrittäkää nauttia siitä tekemisestä. Se on silloin myöskin koiralle paljon kivempaa. Ja pitäkää niistä koirista huolta. Tarkkailkaa niitä kriittisesti, että ne ei pääse hajoamaan. Palataan taas jossain muissa merkeissä. Moikka!